No niin, kokeillaanpa nyt vielä pienemmillä asetuksilla. Mäpä näytän vielä, että miten käy, jos sen laittaa niin vielä vähän isommat. Niinku nyt. Se jumittu biossi. Sama mitä tekee, niin niinku ei saa edes numlokkia eikä mitään päälle. Täysin jumis. Silloin niin tää näin. Että sammutetaan. Tietokone, jos siellä on ledi, odotellaan, että se sammuu. Muu se sammuu. Sitten etsitään emolevyltä semmonen, missä on yleensä tuota niin... Niinku tuossa kohdassa. Tämmönen jumperi. Siinä yleensä lukee, että bios jotakin... Sammutetaan, kun jaa, mulla jos bios piiri kunnolla pohjoisessa. Jotta ruuvita irti. Tää etsiä se biosin nollaussysteemi. Se taisi... Olikohan se... Tuo jumperi. Sehän lukee ROMSI. Kahtellaanpa vielä. Tuollakin on joku seinä. Lukee... Se on joku toinen juttu. Tuollakin on muita. Ja sitten jos sitä ei löyvää, ei sitten millään liivelee. Voi tää lopullisen niin, että ottaa tämän, kun täällä on tämmönen patteri, niin ottaa sen patteri hetkeksi irti. Ne on aina semmoisen, ettei ikää päivänä saa. Tota puhuttuakin muistitikulla. Noin. Se on vaan tämmöinen patteri, jos ei pysy tietokoneen kelloa ajaansa, tai se käynnistyy aina tuohon biossysteemiin, se on luultavasti tämä tyhjä. Ja otellaan vähän aikaa sitten, niin se, jos siellä on kondensaattoreita, tämmösiä näin, jotka varailee sitä virtaa itseensä. Koskaan se nytte. Laitetaan poverista päälle. Laitetaan käynnistysnappulaa. Ja nyt mun laadukas emolevyn pitäisi keskustella minun kanssani. Kuunnelkaa. Jaa, ei se nämä nollannutkaan. No, nollat, laitetaanpa se vaikka nyt 11.5. Exit and save changes. Eli se ei nyt 1200 MHz se ei pyörinny. Mutta pyöriikö 1150, että nyt on niinku 50 MHz tiputettu. Ja. System completed power on self-test. Computer now booting from operating system. No niin, laitetaan taas XP päälle. Ja sitten kun näitä ruvetaan kahtohoon, sitten kun tuli taas makuaivoja. Sitten kun näitä ruvetaan kahtohoon, niin on hyvä olla joku ohjelma, jolla näkee prosessorin kello tai hyvä niin kuin CPU-ID tai CPU-C. Sen nimisellä ohjelmalla näkyy. Ai, kuulakaa. Mäpä kahtoo. Jaksaa kun Duron vääntää minun hieno hiiri ja kaikki. Ja kun mä sanoin, XP:llä ei saisi tehdä ikää mitään ennen kuin se on tullut ne kaksi tietokonetta tuohon. Joka näyttää sitä verkkosysteemiltä mä. Kahton täältä, jos mä vaikka löytäisin. 85. Ja tuolla lukee 60. Windows XP siskuseetta. Kyynel. Mä laitan vaikka 75, jos se vaikka hyväksyisi. Ei hyväksynyt. Kokeillaanpa pienempi. Laitetaan 43 Hz.
No niin, kyllä 40 kolmella mennään. Tosi mun silmistä vuotaa veri juuri nyt, mutta... Kusetusta. Se ei anna laittaa. No jotenkin näissä XP-systeemien kanssa sama 7, mutta upun tuontaa heti aina laittaa oikein. No, sitten kärsitään. Muistakaa! 1 gigahertsinen prosessori. Nyt se heitti nämä... No niin, nyt on paljon parempi. Laita taas Everesti päälle. Mennään, katsotaanpas prosessori. Siellä nyt näkyy 150 MHz tullut lisää. Tää näkyy myös, kaikki siellä näkyy muun muassa onko prosessori 32 vai 64 bittinen. 64 bittisen kun lukee X64, 32 bittisen X86. Se lukee paljonko watteja käytetään. Sitten kun täällä on tämmönen kun sensor. Mennään sinne ja katsotaan. Prosessori 40 astetta. Ja täyttää myös mun näyttöhuoneenkin lämmöä. Sekin on 41 astetta. 1,75 volttia menee prosessorille. Kokeillaanpa sitten vielä laittaa, että kun sä ajattelet, jos sulla on oikee tykkikone, se on joku vaikka 4 GHz prosessori, uusinta uutta Matrix-mallia saatana, niin jos sä siinä nostat 100 MHz, niin se ei tunnu missään, kun se tarvitsee aika hyvää matematiikkaa, että mäkään en oikein osaa, että pitää laskea montako prosenttia se 50 MHz on sitä 4000 MHz, mutta 1 gigahertsin kohdalla se on helppoa laskea, kun 1000 megahertsiä. Ja kun sitä saa 150 nostettua, eli se tarkoittaa 15% parempaa nostua. Tai siis 15% nopeampaa konetta. Jos mä nostan sitä vielä, saa vaikka sen 20, vaan 20% nopeampi kone. Mutta se 20, niin se on, tai mitä vanhempi prosessori, jos se saa vähäkään nostettua, se on heti tuntuva nopeus. Niin. Nyt kun mä en enää tuota frekvensyä pysty nostaa, kokeillaan tätä näin. Ja tätä nostetaan, niin tätä, jos niin kun tämmöinen vanha koneosa ei pysty säätämään erikseen muistien kelloja tai muiden vehketeen, nostaa sitä vaan yhdellä tai kahdella. Ja sitten kun täällä on tää CPU-V-core, siihen ei kannata koskea, kun sillä voi kirjaimisesti hajottaa prosessori ja sitten kaikkia vituuttaa. Mutta kaikki soket A462 mulle kestää tuo isoimman 85. Kunhan vaan jäytys pelaa, jos ei pelaa, niin kaikkia vituuttaa. No, 11.5 kertaa 102. Exit and save changes. Ja nyt huomaamme, että Windows käynnistyy nopeammin kuin Pasi Viherrahon 130 MHz Pentium-tietokoneella. Power on self-test. Computer now booting from operating system. AMD forever. Näytönhojannusakin uudelleen ladetut kondensaattorit, niin sehän toimii. Noin, nyt se sammu. Ei ollut hyvä tämä. Nyt tuli liikaa. Niin. Nyt me voidaan kokeilla, että me laitetaan täältä vähän lisää voltteja. Niin kuin tämä on aivan mitätön nosto. Olisikohan täältäkin 20 MHz, mutta kuitenkin ihan opetusvideon nimissä. Niin laitetaan sinne nyt. Kokeillaan sitä isommalla, jos ei silloinkaan mene. Kokeillaan vielä isommalla. Jos on
Sitten kun sen laittaa noin, exit näitä save changes. Katsoa, että käynnistyykö se, mennään heti uudestaan BIOSiin. Mennään sitten siellä BIOSissa semmoiseen kohtaan, jossa pystyy kahtoa ne prosessorien lämmöt. Nyt se on 37 astetta. Ilman, että sillä tekee mitään. Ja huomata, että se ei vaihtanutkaan sitä. Onhan sit varmasti. On, se pitäisi olla 1.8. Kokeillaanpas, vois mä aika Windowsiasti se puhutaan, kun... Tässä emolivys on semmonen, että jos se ei tää ensimmäisellä kerralla saa käynnistyä, se laittaa se silleen, että se tuota niin... Virta lähteessä katkaisee sen ollaan BIOSiin. Mutta taas on 10 minuuttia täynnä vähän päällekkäin. No moro!